Mä oon Viivi Lehikoinen, aitajuoksija, HIFKistä. Urheilijana mun suurin vahvuus on varmaan henkinen puoli. Se, että osaan keskittyä ja että löydän aina sen tietyn rauhan siihen tekemiseen. Mä tiedän, miltä hyvän suorituksen pitäisi tuntua ja mihin pitäisi pyrkiä. Tää kaikki lähtee tuolta henkisestä valmennuksesta. Ja se on ollut kyllä mulle tosi oleellista, että ollaan osattu treenata myös sitä puolta. Aika harva mun ikäinen ymmärtääkseni niin edes tekee, vaikka kyllä se kannattaisi. Toki se, että tulee hyväksi ja nousee huipulle, vaatii tosi paljon töitä, monipuolista treenaamista ja jatkuvaa kehittymistä. Mutta kaikki toi on enemmän tai vähemmän turhaa, jos mieli ei ole tässä mukana. Tai sitten, ettei osaa käsitellä kaikkia niitä juttuja, mitä tähän urheiluun liittyy. Kaikkia niitä paineita ja tappioita ja toisaalta sitä fiilistä, että sä et olekaan aina se paras. Tai sitten niitä uhrauksia, joita tämän jutun eteen tekee. Mua nämä asiat ei vaivaa, koska mulla ei ole koskaan ollut sellaista fiilistä, että mun pitää tehdä tätä. Tai että mä tekisin tätä, koska mulla on joku tavoite, joka mun olisi ihan pakko saavuttaa. Mä teen tätä ihan vaan siksi, että mä tykkään tästä niin paljon.